tyyliä. Niin ei aina kuitenkaan ihan silleen. No kyllä se siis silleen moikkaa, mut sitten kun hän on niinku saanut sen, niin sitten voi ottaa muita kiinnostavia asioita. Mites, onko hän ollut ihan terve? On joo, ei oo mitään, hän on vaan tapaturmaa. Kun mä itse eläydyn täällä kans koko ajan tähän. Ehtikö ohjaaja kepillä jo?
PK-mestaruuksissa viime syksynä, niin kaikki sai tommosen palkinnon. Mä sain ensin semmosen farkun värisen, mut sit mä sain onneksi vaihtarin. Toi paksumpi keppi olisi varmaan ollut sille vähän. Niin se voi olla. Se on niin epämuotoinen. Mä en ottanut sitä, koska se kehu koiraa. Joo, just. No niin voitte yhdessä rauhassa tutkia vähän sitä kelkkaa. Käy pyykkiä. esittelet sitä vähän. Se ihan rauhassa. Sieltä. Vähän jussamisia. Siitä voit näyttää vielä sitä hihaa sitten. Hyvä. Sitten voitte lähteä kävelemään. Sieltä mistä kelkka tuli. Mä huutelen kohta, kun käyn kerran käsittelemään. Jatka vaan vielä. Sieltä takaisinpäin. Kävelet tästä ihan kelkan vierestä ohitaksen. Koira saa mennä mistä menee. Varot vaan ettei hihna takerru siihen kelkkaan. Ihan kelkan vierestä kävele. Hei. Jatka vaan.
tää homma. Mitä tää nyt on? Joo. Tää aina tiiä. Tästä vaan ja anna koira mulle, me mennään. Mitä se mun suoni on? Mennään tuonne juttelemaan mukavia. Tää mun. Itse sotkeenut naruihin. Kukasta paljon jäljellä huomenna mitään. Kuolee talveen vasta muuten. Niin. Hyvä, sitten on se rappuralli. Voitte siinä kohti kääntyä ympäri. Siitä tulla tänne päin. Tästä lähdette kiertämään taas. Käännytään ympäri hyvä, sitten voitte tulla kattoo, mikä täältä tuli teidän perään. Käydäänkö vielä kattoo toi haalari? Siitä kyllä mentiin niin sujuvasti ohi. Käydään villaseen vaan. Tulee ihan ilmaiseksi. Niin. Eipä ihan hirveästi. Kassut melkein vois kuivata siinä. Noin. Sitten mennään kattoo meidän pimeen. Tekee innostavasti ja perään tänne sisälle ja vedä ovi kiinni. Tule mukaan! Minähän tulee. Sitten saat mennä tonne nurkan taakse, menet muutama metri tuosta nurkan ympäri. Sinne ja sit huuellaan kun saat tulla. Siinä voit ootella. Joo, tule vaan.
Meillä on ohjaaja. Mitäs Leni omasta mielestä? Oliko omatuttu koira? Oliko ylläreitä? No mä yllätyin siitä, että se leikki, koska se ei tosiaan ihan hirveästi kyllä. Sehän oli ihan täysillä mukana. Joo, Sehän oli niinku, leikkihän oli kivaa. Joo, et se yllätti. Joo. Yllättikö muut asiat? No ei oikein, kyllä se aika semmonen. Sehän menee ihan, se on semmoinen vähän hessuhopomainen. Vähän sellainen. Ja sitten loppua kohti alkaa tulla vähän painetta ja kuorvaa, niin sitten se muuttuu vähän totisemmaksi. Että sitten se ei olekaan enää silleen, että no täällä nyt vaan rennosti, diipadaapa mennään. Mutta ihan hyvin selviää kyllä omin jaloin loppuun asti ja menette hyvin, ei mitään. Katsotaan mitä me tänne paperille saatiin. Meillä on täällä, mä aloitan täältä takapäästä lukemaan, niin laukausvarmuus. Mitä se noista ampumisista tykkää? No ei se noteraa, että vaikka sitä kuormaa on vähän tullut, niin ampuminen on ihan ok. Eli se on se vähän ekaan niin kuin reagoi silleen, että mikä toi oli, mutta sitten tokalla se niin kuin asettuu. Eli laukauskokematon, eli sitten kun se on sen niin kuin, vähän niin kuin nollaa tilanteen, niin eli silloin vähän ehkä sitä kuormaa on tullut, niin pikkasen reagoi. Luoksepäästävyys, no ihmiset on kivoja joka tilanteessa, vaikka ne olisi hyökännyt tai uhannut, niin se käy tuolla pimeässäkin mua pussailemassa monta kertaa ja ihmiset on jees. Eli +3. Kovuus, no se on semmoinen peruspaimenkoiramaisella tavalla +1 hieman pehmeä, eli vähän muistaa näitä, ei mitenkään pahasti. Kun tuutte haalarin ohi, niin ei siinä ole mitään ongelmaa, se tulee vähän niin kuin ensimmäisenä ja käytte vielä sitä katsomassa, niin ei se sitä, että hyvä, ettei nosta jalkaa siihen. Mutta ei ole mitään sillä tavalla, että se on sillä ihan järkevällä tavalla suhtautuu näihin asioihin. Pimeässä, no siellä se, no joo, katsotaan sitä sitten, mutta ei ole mitään, ihan hyvä, normaali paimenkoiramainen pehmeys. Temperamenttina se on +3 vilkas. Se näkee, huomioi asiat, sen reaktiot on semmoisia oikein hyvin mitoitettuja ja järkeväsuuntaisia, että se ei niin kuin singahtele mihinkään holtittomasti. Ja se on semmoinen niin kuin iloinen, reipas yleisolemus, että se ei ole semmoinen mitenkään, että anteeksi, että olen olemassa tai muuta. Että vaikka loppua kohti tulee vähän kuormaa, niin se on kuitenkin tommoinen ihan perusvilkas. Ja väistöliikkeet on sopivat. Hermot, no silloin perusarkihermot. Joo, testin tarkoitus onkin, että kun vähän etenee, niin sitä kuormaa vähän tulee. Se palautuu asioista ihan hyvin tässä välissä, että ei ole mitään silleen ongelmia. Semmoiset hyvät arkihermot. Taisteluhalu, meidän erikoiskokeilun toi meidän alun leikki. Kepistähän se oikein syttyy, että se on niin kuin ihan kunnolla. Se on kropalla mukana enemmän. Ote on hirveän... Pitäisi olla parempi ote siinä. Ylipäätään kaikilla leluilla. Että se on vähän, että välillä se on tuolla takana ja välillä se on edessä kiinni, mutta se ei pure kunnolla niin kuin mihinkään kiinni. Mutta se on innolla mukana ja varsinkin sillä kropalla leikkii. Sitten se käyttää hyvin, kun aletaan vetää kelkkaa, niin siinähän se on ihan karvat pystyssä ja sillä, että no niin, täältä pesee. Mutta kun kelkka alkaa tulla vähän lähemmäs, niin sit se kyllä vetäytyy tonne ja sit se huutelee sieltä sun selän takaa. Ennen kuin se on vähän sitä vetetty, nyt niin mä lähden pois ja sä hoidat tämän homman. Mutta yritystä on ja taisteluhalu on. Se haluaa haastaa hyökkääjää leikkiin. Se ei ole ihan varma siinä, että mitä tässä pitäisi tehdä, mutta jos mä vähän niin kuin kutsun sitä tälleen leikkiin, niin ehkä se sitten ei hyökkää enää. Eli siinä on semmoista niin kuin leikkihalua ja semmoista vähän niin kuin semmoista kujeilevuutta kanssa. Että se on vähän silleen, silloin sitä pilkettä silmäkulmassa. Mutta sitten kun otetaan noita muita leluja, niin ne ei ole se keppi oli kuitenkin sit se kaikista paras. Että ne muut lelut, että toki joo, jos sitten oma lelu olisi ollut, niin ehkä se olisi vielä ollut kiva, mutta me nähtiin kuitenkin tästä ihan tarpeeksi +2B kohtuullisen pieni. Just se, että vähän voisi enemmän, että saataisiin sitä niin kuin vetoa aikaiseksi, että jos ote olisi vähän tiukempi, että saisi vedettyä, että nyt se oli enemmän semmoista vähän ehkä saalilla meni, että jee, mä ajan tätä keppiä tästä takaa. Puolustushalu, no sen asema oli niin kuin sun ja hyökkääjän välissä kyllä, mikä on kiva, että se ei ollut sieltä selän takaa, mutta laitettiin +1 pieni, eli silloin selvästi halua, mutta siinä on vähän kauhean ristiriita just, että kutsunko tätä leikkiin vai mitä mä tässä yritän tehdä. Mutta se, että se on siinä
kropan asento on siinä teidän välissä, niin sekin on jo, että se on niin kuin oikeasti se haluaa vähän jotain tehdä tämän hyökkäin kanssa muutenkin kuin olla sun selän takana piilossa. Terävyys, no me ei nyt nähdä sitä. Hyökkäystä ei oikeastaan voida suorittaa, koska se on niin levoton ja sitten se hyppää sitä seinää vasten niin, että sitten kun se tulee alas, niin se menee täältä, vaijari menee täältä sen kainalon alta ja se paketoi itsensä, niin sitten hyökkäys loppuu siihen. Et se tietysti kertoo meille, että jos ei me voida edes hyökätä koiralle, että sillä oli vähän sitä kuormaa ja se ei halunnut jäädä yksin. Että se, että olisiko se sitten puolustanut itseään, niin no, se jää nyt arvutteluksi, mutta se, että me ei voida oikein hyökätä, kun sitä rupesi sitten siinä vaiheessa vähän, sä jätät sen yksin, sen pitäisi yksin toimia ja tuolla tulee joku kauhea tyyppi, joka huitoo risulle ja uhkaa, niin se oli sille sitten vähän liikaa. Mutta me ei nähdä täällä muuallakaan radalla terävyyttä, että jossain rasahtaisi se olisi heti sillä, että räyh, mitä se on. Mutta me ei nähdä nyt tässäkään, eli 1B. Toimintakyky. 2 erikoiskoetta, kelkka ja pimeä. Ja kelkallakin siinä vaiheessa, kun kelkka on pysähtynyt paikalleen, niin miten nopeasti se menee ja selvittää sen, että hei, tää ei ollut mitään. Se oli aika kiva. Se hyvin sitä kelkkaa haasto vetäessä, kunnes sitten vähän alkoi pelottaa ja piti mennä pois. Mutta sitten aika nopeasti se meni, kun kelkka on pysähtynyt, niin se meni sen sekkaan. Pimeässä vähän aikaa kesti. Se kävi kaikki meidät muut pussaamassa moneen kertaan ja muutamia yskäsyjä tartti sulta ja vähän me valaistiin sua, niin sitten se kyllä sut sieltä löytyi. Et muuten jos ajatellaan, että onko tämä semmoinen rohkea koira, milloin on semmoista itsenäistä ongelmanratkaisukykyä, niin vähän joo, mutta paremmin toimii sun kanssa kuin sitten ihan yksin jätettynä, kun pitäisi toimia, niin se on selvästi vähän haasteellisempaa. Mutta 1B kohtuullisen pieni kuitenkin. Tästä kun näitä ynnätään, mistään ei tule miinuspisteitä, niin teille jää kotiin viemisiksi 170 pistettä. Ja ette pääse toista. Kiitos. Ole hyvä. Se oli hauska.